No niin, hyvää päivää mun katsoja. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä teille tämmöisen lyhyen videon siitä, että miten tämä kirjoittaminen oikeastaan kannattaisi aloittaa. Tämä on se, miten mä itse aloitin tämän aikoinaan, ja mä oon nyt palannut tähän samaan metodiin käytännössä. Elikkä ensimmäisenä niin tarvitte jotain vihkoja. Ja mä suosittelen, että hommatkaa tällaisia. Nämä maksaa jotain, näitä saa 6 eurolla kolme tämmöistä joistakin paikoista, mutta suosittelen tätä valmistajaa tosi vahvasti. Mä en ole tämän valmistajan mitenkään sponsoroima, vaan mä oon itse käyttänyt näitä tosi pitkän aikaa, tämän valmistajan tuotteita. Tosi hyviä. Sitten tarvitte jonkun kynän. Mä suosittelen, että esim. Parkerin kynät on hyviä. Ja se mun pitää sanoa näistä tuota kuulakärkikynistä, että nämä on aika perseestä, kun näille siihen sivuun tulee semmoinen painauma käytännössä, että mä en hirveästi itse tykkää kuulakärkikynistä, mutta tää on tää Parkerin Jotter, niin on ihan hyvä kuulakärkikynä kyllä, jos ei halua hirveästi rahaa laittaa, mutta sit jos on enemmän rahaa laittaa, niin kannattaa hommata joku mustekynä. Tai sitten tämmönen tuota Parker Fifth Generation. Nämä kynät maksaa jotain, niin kuin tämmönen kynä esimerkiksi muistaakseni maksaa jotain 120, ja sitten nämä musteet, tämä kynä on aika kallis käyttää silleen, että tämä muste yksi maksaa suunnilleen 8 euroa, mutta täällä pystyy kirjoittamaan suunnilleen 10 tuntia. Jos te olette vasta aloittamassa, niin tää on ihan hiton hyvä kynä niin kirjoittamiseen. Suosittelen ihan hitosti. Ja tosta tällä mä nyt oon kirjoittanut. Sitten tosiaan sen jälkeen kun te olette saaneet sen vihkon niin täyteen, mä näytän teille ihan pikkusen täältä tota, se on vaikka toi sivu tosta. Niin tässä on tämä idea, mitä mä itse on niinku kirjoittanut tämmöisiin vihkoihin käytännössä. No niin, hyvää päivää mun katsoja. Tällä kertaa mä ajattelin tehdä teille tämmöisen pienen videon siitä, että miten tämä kirjoittaminen oikeastaan kannattaisi aloittaa. Ja tässä on se, miten mä itse aloitin tämän oikeasti silloin 5 vuotta sitten, kun mä rupesin näitä asioita tekemään. Ja tästä tämä totuus etsivän koko projekti periaatteessa lähti, joten tässä on tämä alkupiste teille. Joten ensimmäinen juttu, mitä te tarvitte, niin on jotain vihkoa, mihin te voitte kirjoittaa. Ja mä suosittelen, että hommatkaa tällaisia. Nämä maksaa jotain, näitä saa 6 eurolla tämmöisen kolmen paketin. Tässä on sitten 192 sivua käytännössä. Mä suosittelen, että hommatkaa tällaisia sen takia, koska se commitmentti, mikä teidän pitää tehdä tämmöiseen kirjoittamiseen, niin on paljon pienempi. Ja sitten se toinen juttu on se, että jos te kirjoitatte paljon isoon vihkoon, niin teillä saattaa tulla kyynärpäähän semmoisia ongelmia. Mä oon itse kärsinyt tämmöisistä, joten kannattaa käyttää tämmöisiä pienempiä vihkoja, niin kuin jos te aloitatte tälleen kirjoittamaan. Sitten tarvitte jonkun kynän. Mun mielestä tämän valmistajan kynät on esimerkiksi hyviä. Kannattaa hommata heti joku niin kuin hyvä kynä oikeasti. Että älkää kirjoittako meillä paskalla kynällä. Se ei ole oikeasti hauskaa. Mä näistä kuulakärkikynistä sanon, että kuulakärkikynät on mun mielestä aika perseestä. Mä en ihan hirveästi tykkää näistä. Mutta tämä Parkerin Jotter on ihan ok käytännössä, mutta kuulakärkikynällä on vähän se, että se tekee siihen aina semmoisen pienen semmoisen painauman siihen sivuun. Niin en mä tiedä, voitte kokeilla, mutta joka tapauksessa mä suosittelen, että ehkä kannattaa hommata joku mustekynä. Tämä on tämmöinen kuin Parker 51 ja sitten on tämmöinen kuin Parker Sonnet. Ne on sitten kyllä vaikka vähän kalliimpia käytännössä, mutta ne on ihan hyviä, mutta sitten oikeastaan se kynä, jota mä suosittelisin oikeasti kaikille, varsinkin jos olette vasureita, niin on tämmöinen kuin Parker Fifth Generation.
Tämmöinen kynä on aika kallis, ne maksaa jotain 120 tämmöinen yksi. Mulla on ollut tää 5 vuotta, että te ostatte tuon kerran, niin sitten ettei ei tarvitse niinku käytännössä ajatella sitä, mitä te kirjoitatte. Ja sitten nämä musteet, niin ne maksaa jotain 8 € aina kappale, että se on semi kallista, mutta tämmöisellä yhdellä musteella kirjoittaa sulle 10 tuntia niinku jatkuvasti. Että ei se loppujen lopuksi on niin kallista, ja se tuntuma, mikä tämmöisellä kirjoittamisessa on, niin se on ihan vittu täydellinen, mun pitää sanoa, että toi on mun suosikki, mutta tässä on näitä musteet, mitä tää valmistaja tekee. Mutta joka tapauksessa, sit sen jälkeen, kun te ootte saanut kirjoitettua tämmösen vihkon niin täyteen, mä näytän täältä yhden jutun teille. Kirjoitin tämmöistä tarinaa alkuasukkaista. Eli tässä on tämä, mitä mä itse teen tätä. Niin mä yleensä teen tälleen, että mä laitan niinku tänne vasemmalle puolelle tämmösiä vähän niinku lyhyitä muistiinpanoja, joista mä voin sit nopeasti niinku katsoa, että mitä mä oon oikein kirjoittanut. Ja sit tuohon oikealle puolelle, niin mä sitten kirjoitan silleen niin kuin syvällisemmin sitä, mitä mä ajattelen. Mutta tosiaan te voitte kirjoittaa ihan mitä tahansa sitten, mutta sit käytännössä, kun te pidätte sen formaatin tämmöisenä pienenä, niin te voitte huomata sen, että miten te, kun te lähdette ajattelemaan jotain, niin sitten te kohta kirjoitatte siitä, mitä te ajattelette, jotain storia tai jotain, että siinä voi mennä vähän aikaa, niin kuin te opitte tähän, mutta joka tapauksessa. Sitten kun te olette saaneet tämmöisen vihkon valmiiksi, niin sitten kannattaa liimata tämmöinen postittilappu siihen, ja tämä merkkaa niin kuin kuukautta tässä. Niin sitten siinä on vuosi. Niin sitten kun te otatte jonkun laatikon, niin sitten te voitte arkistoida ne sinne niin kuin helposti käytännössä. Ja sitten yksi juttu, mihin kannattaa tutustua, niin sitten on jotkut tämmöiset kirjoitusoppaat. Tässä on varmaan oikeasti aika hyvä kirja, mistä ehkä kannattaa lähteä liikkeelle. Että hommatkaa joku kirjoitusopas, mitä te voitte lukea aina yhden aukeaman tai siinä välissä, kun te kirjoitatte tai jotain ja sillä. Eli tässä on niinku periaatteessa tämä, että mistä kannattaa lähteä liikkeelle kirjoittamisessa. Te tarvitte tämmösiä ja sitten jonkun hyvän kynän. Mä oikeasti sanoisin, että tämä Parker Fifth Generation, niin tämä on ihan niinku superhyvä mun mielestä, mutta tietysti se on vähän semmoinen, noita voi olla tosi hankala löytää näitä musteet sitten, että periaatteessa tuommoinen Parkerin mustekynä, toi 5-1 on mun mielestä kyllä ehkä parempi kuin toi Sonnet, mutta näissä on semmosia tietynlaisia ongelmia niin kuin välillä, että se muste ei välttämättä virtaa sieltä kunnolla, että se joudut silleen koputtaa sitä mustepatruunaa siellä sisällä ja silleen, että ne ei ole välttämättä niin kuin hyviä. Ei välttämättä niin hyviä, niin se on yksi juttu, mitä kannattaa käytännössä miettiä, mutta tästä kannattaa lähteä liikkeelle. Eli sitten oli vielä yksi juttu, mä näytän. Eli sitten viimeinen juttu on se, että ottakaa joku A4 kokoinen lappu ja sitten tehkää tuommoinen tukkimiehen kirjanpito siitä, että jos te laitatte ajastimesta. Jos teillä on joku ajastin, niin laittakaa se ajastin niin kuin tunniksi ja sitten kirjoittakaa tunnin verran siihen jotain siihen vihkoon ja sitten sen jälkeen niin kuin laittakaa se ylös, mitä pystytte kärryillä siitä, että kuinka paljon te olette tätä tehnyt. Niin, eli näistä kuulakärkikynistä pitää vielä sanoa se, että nämä on tosiaan vähän perseistä just sen takia, että niistä jää siihen toiselle sivulle tai sille seuraavalle sivulle semmoinen pieni painauma, jos te painatte sen vähän liian lujaa, että se on vähän semmoinen paska juttu, joten mä en ihan hirveästi suosittele kuulakärkikynää kirjoittamista. Että tää on tää Parkerin Fifth Generation ja mun mielestä ihan niinku super paras kynä, mitä on. Mä en tiedä oikea käti sille sitten, että kun mä oon tosiaan vasen kätinen, niin
En tiedä, miten oikea käti sillä on, mitä mä nyt oikea käden kirjoittamista on kokeillut, niin oikea käden kirjoittaminen on ihan perseestä. Se on ihan perseestä, kun käsi ei pysy kunnolla, niin kuin kyynärpää ei pysy kunnolla pöydällä. Et vasen kätisellä kirjoittaminen on paljon parempaa. Joo, mulla on tosiaan näitä vihkoja, en mä tiedä, mulla on näitä satoja kappaleita, niin kuin kappaleita kaikenlaisia, kun mä oon tehnyt tätä totuusetsivä projektia, että se on sitten hyvä siinä vaiheessa, kun nämä jää jotenkin historiaan, niin toivottavasti ne ei sitten niinku häviä niinku ajan saatossa, että toivottavasti ne säilyy ja sitten joskus historiassa voidaan puhua siitä, että mitä tämmöinen ihminen on ajatellut täällä omassa hikikomerossaan sitten. Mutta joo, tämmöstä. Tästä tämä kaikki lähti aika pienestä jutusta, mutta kaikki mitä mä oon tämän totuusetsiväprojektin saanut aikaiseksi, niin kaikki liittyy periaatteessa tähän yhteen niin kuin tapaan. Tämä on oikeasti aika tärkeä juttu. Eli tässä oli näitä niin kuin syitä tähän asiaan, että jos te kirjoitatte tämän kokoiseen vihkoon, niin teille ei tule niin helposti tämmöistä niin kuin ongelmaa. Tietysti tämä johtuu siitä, että kun mä oon tehnyt tätä silleen, että mä oon saattanut kirjoittaa tämmöisen kynät päivässä, niin kuin se oli tuossa joulukuussakin semmoisia päiviä, että mä kirjoitin 12 tuntia päivässä. Niin se on tietenkin vähän erilainen juttu, eteen luultavasti on mitään ongelmaa, ja sitten valitsette jonkun vähän isomman tuommoisen vihon eteen luultavasti on mitään ongelmaa, mutta tämmöisessä, tämän kokoisessa vihossa on kanssa se hyvä puoli, että se pitää tehdä ajatukset paljon niin kuin semmoisena tiiviimpänä, että se on parempi semmoiseen niin kuin ideointiin, että sitten jos te haluatte, niin kuin teillä tulee joku tarina idea ja te haluatte laajentaa sitä, niin ymmärrätte, että teillä on se, niin kuin, että ne peruspalikat on niin kuin selvänä, ne on parempi tehdä tämmöiseen mun mielestä. Mutta siinä oikeasti niin kuin saattaa mennä aikaa ennen kuin te pystytte niin kuin ruveta ajattelemaan silleen, että pystytte jostain, mitä elämässä te olette nähnyt tai tapahtunut tai ylipäätänsä pystytte jostain hyvin pienestä asiasta kertomaan jonkun tarinan, niin se voi olla semmoinen juttu, jos menee aika paljon aikaa, ettei mieli kehittyy sille tavallaan levelille. Mutta en mä tiedä. Mutta mä jatkan nyt niinku tätä työstämistä ja yritän nyt kehittää teille taas uusia videoideoita ja silleen. Mut kiitos, että katselitte. Niin, eli sitten vielä viimeinen juttu, minkä tarvitte kirjoittamiseen ehdottomasti, niin on kuulosuojaimet. Nämä on tämmöiset 3M Peltor X2A. En tiedä, että saako nykyään enää tämmöisiä ostettua, mutta Peltor, ostakaa. Sitten pystytte keskittyä huomattavasti paljon paremmin kirjoittamiseen, sen on huomannut. Mutta joo, tämmönen vinkki video.